Hei, mutta hyvää retkeä meihin. Todellinen neitsytmatka tälle Juhdalle nyt. Mä lastasin tähän. Tää on tämmönen niinku testiretki, että miten tää pyörä toimii näillä kamoilla. 200 kilometrin aikana tulee se ei mutaketjusta tai se poppuikin merenistä 19. Et tulee skaressi on tämmönen näin, niin ei poloviin satu. Vietään ajan, niin se on mihin suuntaan menee. Joo. Ja vasen. Tästä taisi tulla niinku semmoinen Sumuisten vuorten gorillat-retki. Joo. Täällä ei saada vettä, mutta niinku ihan märkänä. Kaikki paikat on vähän semmoinen Vähän niinku kosteutta. usvaa. Yes. Eli tervehdys. Tervehdys. Ja pitkästä aikaa tervetuloa pienen retkivideon kimppuun. Toki teille, jotka enemmän seuraatte näitä mun touhuja, niin tiedätte, että ollaan retkelle oltu lähdössä ja vähän semmoinen niin kuin Islanti-simulaattori oli tarkoitus tässä tehdä ja mä oon nyt vähän pettynyt. Eilen säätiedotukset lupas niin kuin aika kovaakin vesisadetta. Ja sitten mä vähän harmittelin siinä, että olisi nyt saakeli edes tuullutkin kunnolla, niin oltaisiin saatu oikea Islanti-simulaattori. Mutta katsotaan, mitä tää päivä tuo tullessa. Niin, katsotaan. Ei tämmönen pieni sumu nyt haittaa mihinkään. Tää nyt on mikä on. Ja... Joo. Aika jotenkin jännä semmoinen maaginen ja rauhallinen. Me siis Karkkilasta lähettiin tovi sitten tossa ja herra Onkalan toivomuksesta tultiin käymään tässä Alhuvuoren hylätyllä laskettelukeskuksella ja tähän tultiin pikkasen taukoa pitelemään ja fiilistelemään. Kyllä. Tää nyt on niin kuin 4. hylätty laskettelukeskus, mikä mä pääsen katsomaan ja kuvaamaan. Täällä on kaikista eniten tällä hetkellä tavaraa. Joo. Nämä on niin kuin mun lähellä sydäntä. Ja sit kun täällä on tosiaan on tämmönen niin kuin sumunen, niin täällä on aika... On vähän pysähtynyt. On. Tunnelma. Et näissä autiotaloissa ja näissä on semmoinen oma, minkä takia mä tykkään koluta. Joo, kyllä. Samoin itsekin aina kun on jotenkin mahdollisuus ja semmoinen syrjäinen paikka löytyy, niin kyllä tulee autiotalojen sisällekin vähän kurkattua. Mutta ne pitää jättää vähän niin kuin rauhaa ja niin kuin, että käy turistina ihmettelemässä ja ei sotke, eikä hajota, eikä varasta. Eikä missään nimessä ovet on lukossa, niin sisälle ei mennä. Ei. Siinä menee se niin kuin raja, mutta muuten... Niin... Joo. Karkkilasta Lopelle ja takas on niin kuin retkeaihe ja 100 kilometriä suuntaan. Ensin mä piirsin ensimmäisen vaihtoehdon, että me oltaisiin tänään ajettu 150 kilometriä. Mutta tulin sen 50 kilsaa alaspäin, koska on koeajo nytten uudella setillä. Tuossa on jonkin verran painoa niskassa arviolta 25-30 kiloa varmaan. Ja vähän testaillaan, että kuinka toi juhta toimii tuolla setillä. Ja samalla toki saa olla hyvä ystävän seurassa. Mutta te ketkä ette tunne, niin kerros Jarno vähän itsestäsi. Kukas äijä sä oikein oot? Joo, mä oon tämmönen väärinpyöräilyn erittäin hyvä kuningas. Että Todellakin. Tossa on tällä hetkellä mulla matkajuhtana Sinkula Fätti. Sillä nyt on tullut rullattua vähän 2000 kilsaa ja hauskaahan silloin mennä. Ja se, mistä tämä väärinpyöräily vähän lähti, niin minähän lähdin gravelilla ensimmäisenä Kaldoavista 130 ajan pienellä vetolöytyneen, kun fillarihemmo sanoi, että et uskalla. Ja mä sanoin, että mistä vetoja. Et ole yhtään yllytyshullu. En ole siis. Ei. Ja nyt on ollut vähän hiljaisella videoiden suhteen, kun kännykällä kuvailee, mutta nyt sain uuden kameran, mutta on ollut vähän hektinen viikko, en nyt kerännyt vielä sitä sen kummemmin editoida sitä videota. Se on siellä kamera uumenissa kylläkin. Mutta... Niin, Jarnolla on myös oma tupekanava ja laitetaan linkki tuohon, että jos yhtään kiinnostaa tämän väärinpyöräilijän tempaukset, niin ottakaa kanavaa haltuun. Tämmöinen huruukko minäkin. Kello koskelta. Yes. Hei, mutta aivan loistavaa, että lähit retkelle mukaan. Niin, jotenkin tässä
viime aikoina on tullut turistua siitä, että on välillä olla mukava vähän ihmistenkin seurassa, ettei yksin niitä retkiä tee. Ja kohtahan mä lähden sitten olemaan ihan pitemmän tovi olemaan yksikseni. Saa sitten siitäkin varmaan ihan tarpeeksi. Mutta tämmönen alkujorina tähän väliin, niin me otetaan tästä nyt sitten, lähdetään eteenpäin polkemaan, mennään tuosta tämä kohdun kautta, kierretään se takaa ja ylivedettävän yli mennään ja sitten otetaan suunnaksi Liesjärven kansallispuisto. Ja mä luulen, että sit syön kun on nälkä, mutta mä luulen, että me syödään sitten tuolla Kyynäräharjulla evästä, mutta katsotaan. Joo, mennään tosi fiiliksen mukaan. Joo, ja ruokaa on mukana repussa. Niin Joo, kyllä. Joo, itsellä ainakin, koska mulla on niinku se setupi tuossa pyörän päällä, millä mä lähden sitten Islantiin 5 viikkoa. Eli mulla on kuiva muonaa varmaan 1,5–2 viikkoa. No niin, se riittää. Joten tervetuloa tämmöiselle videolle niin mukaan. Nähdään taas taipaleen päällä. Hyvä. Moro. Moro. Mut hei, meillä on 10 takana, enää 90 jäljellä. Tähän menee ihan itse esti. Eli oikealle tästä kirkon jälkeen. Sinne kun olisi jaksanut droneen laittaa, niin olisi tullut hyvä kiinni. Onpas erikoinen kuusi. Tuo näyttää siis semmoiselta, kun on suomalaiseen kansanperinteeseen niihin vanhoihin uskomuksiin niitä lukenut ja vähän opiskellutkin, niin onko se niin kuin Tapion pöytä? On vähän. Semmoinen kuusi, mikä niin kuin kasvaa tuuheeksi ja tiiviiksi. Että, niin no. Niin, tämä on vähän samanlainen. Semmoinen tästä tuli niin kuin mieleen. Jotenkin hienoa, että vaikka mettä kaadettu ympäriltä, niin on sitten mettäkoneen kuljettaja nähnyt, että tähän ei kannata koskea. Se on ihan sairaan vanha, kun näkee, että hän niin kuin pystyy noista oksien kerroksumista niin kuin kans sitä vuotta vähän katsoa. Niin tuohan on niin kuin aivan täys oksa niin kuin kannosta latva. Hieno. Todella hämmentä. Kyllä.
Hello. No hello taas. Matkaa on taittunut. Terveiset ylivedettävältä. Pusulan kautta kurvailtiin ja siellähän me pidettiin tauko. Joo. Me tuli jo höpöteltyä, niin emme siihen tarvitse palata. Joten hyppäämme seuraavaksi siihen, että Pusulastaan me sitten käännyttiin takaisin vähän niin kuin Karkkilaa kohden. Joo. Ja otettiin tämä kohdun mukava vuoristorata tavoitteeksi. Se oli erittäin kiva. Joo, täällä tämä kohdun huudeilla vähän niin kuin mäkiä riittää. Sekä ylä- että alamäki. Niin tää on vähän semmoista. Ei tasasta pätkää löydy. Mut ei jääty tuohon Tämärin rantaan, missä pieni niin kuin jalottelutauko pidettiin, mutta jatkettiin tähän ylivedettävälle, joka on siitä Tämäriltä muutama kilometri. Muutama hassu kilometri. Mutta käytiinhän me siinä välissä vähän jalottelemassa sitten. Joo, käytimme se Pirukirkkoa katsomassa. Joo. Sieltä löysi klonkku itselleen paikan. Tämmönen sissi, niin siinä oli ihan niinku tehty Savotalle semmonen makualusta. Ja... No, siitä se ajatus sitten taisi lähteä. Niin. Saa nähdä milloin Ukolta tulee videon pätkää siitä, kun se on tämä kohdun pirunkin niin klonkkuna on yötään viettämässä. Joo. Ei mikään ihme vaikka tekisinkin. Joo. Tämmöiset niin yhden yön sissiretket on ihan makeita. Et varmaan me ikinä nukkumaan. Ei sitä tiedä koskaan. Mä ajattelin, että tämä olisi ollut semmoinen, että ihan varmaan me. No, minun pääkoppaan on kaikenlaista mahtuu, niin se ei voi. Joo. Mutta joo, 45 kilsaa polkastu, niin, ja kello raksuttaa jo kumminkin 1. Niin oli semmoinen niin kuin sapuskan paikka. Tehtiin tämmöiset nopeat pussiruuat tähän väliin. Lisää vain vesi ja anna tekeytyä. Niin. Ei muuta kuin keitettiin vedet ja heitettiin sitten ne tonne sapuskojen sekaan. Niin laitettiin sapuskat tekeytyyn. Niin evästetään tässä ja pidetään vähän pidempi tauko varmaan samalla, että keitetään jälkkärikaffet vielä. Ja Joo. vähän fiilistellään näitä ja katsotaan sitten kun lähdetään, että kasteleeko Jarno tossunsa tuossa. Kyllä se kastelee. Mä olen moottoripyörällä uinut. Joo. Niin, tai siis ajanut tuolla Evolla yhden vanhan tien, mikä Majavat teki, niin sehän oli pakko päästä moottoripyörällä ajamaan, mutta se sammui sen keskelle sitä ei tietä. Voin sanoa, että vappuna niin muniastikkoon vettä, niin se on vähän vilakkaa. Toivottavasti näin pääsiäisenä ei käy sama juttu. Toi ei kovin syvä ole, mutta toivottavasti vaan pääset niinku. Mutta kuivat vaatteet on aina mukana Adventuren miehellä, niin se on niin. Ei se niin justiin. Ei se kuuluu vähän asiaa, että pitää vähän käydä jossain uiskentelemassa. Minä menen siltaan myöden. Mutta palataan taas siis tien päältä. Palataan. Moro. Olisikohan tää ready? Saa luva olla. Mä pysähdyn tohon ottaan kuvan tuosta. Minäkin haluan. Tiukka oli sulla kyllä toi vääntö. Tähän ei oo ku polkee vaan. Lopukasta. Ai. Mutta nousu. Nousu on se.
Tästä ei varmaan kyllä kovin moni pyöräilijäkään osaa mennä. Mä oon vähän itse löytänyt tänne. Ei tätä ole mikään virallisissa tiekartoissa. On siinäkin hieno vanha. No niin, ei se sen pitempi pätkä ole. Päästään pois. Veikkaa, että suoraan eteenpäin on näin kynnäshaju. Veikkaat oikein, ystävä hyvä. Oh. Etujarru. Ei tarvii äänikelloa enää. Ei pirikello ei tarvii. Se on kyllä totta. Jos me mennään tämmöisiä niin tiettömiä teitä täällä, niin ei minkään näköistä sarvipäin. No niin, tulihan se mäki.
Ne. Hellure ja hellät tunteet. Onko helliä tunteita? Vähän on nivusis. Satulle jo ihan mulle tehty. Olihan meinaa seikkailupäivä. Joo. Huhha, hei. Rapiat 110 kilometriä tuli mittariin tälle päivälle. Mutta kyllä niin viimeiset 20 kilsaa tultiin niin aivan autotta ja mettään keskellä ja siis niin aivan huikea. Joo, ei ole tarvinnut autojen seassa ajella. Niin kuin on jotenkin, no siis mun reittisuunnittelu oli tälle retkelle sille, että aloin vetää Karkkilasta viivaa, että noin 100 kilometriä. Ja 102 kilometriä piti olla niin kuin se viivan pituus, mutta tästä niin kuin vähän nyt venähti jostain syystä. Mutta niin, tämä kumminkin nyt tarjoili sitten aika niin kuin mahtavan elämyksen. Ei ole 1 tai 2 kertaa, kun mä oon sanonut, että Suomi on seikkailijan paratiisi ja että seikkailut alkaa omalta kotiovelta, niin se oli tänäänkin. Oli. Se on just näin. Joo, et niin uskomattomia mettäautoteitä ja hiekkapätkää niin löytyy, kun vaan jengi ottaa kartan käteen. Ja rohkeasti lähtee katselemaan. Niin, ja sitten kun siinä on se, että kun ne kaikki metsäautotiet ei näy välttämättä kartalla, ei näy TrailMapilla eikä näy millään muullakaan. No ehkä karttasovelluksella voisi näkyä. Mutta se, että on edes Google Maps, niin sä näet edes sieltä keskeltä mettää suunnan, missä sä oot ja antaa soittaa vaan. Itellä meni ensimmäinen 75 kilsaa niin kuin tosi hyvin. Sitten tuli joku semmoinen niin kuin täys niin kuin sulaminen. Tuli semmoinen, niin kuin, en mä tiedä kuinka pitkä, niin kuin loivaa tahmeita ylämäkeä. Niin meinasi niin kuin usko ja toivo itseltä vähän alkaa loppumaan. Oli vähän raskasta. Mutta sitten kun sen päästiin niin kuin läpi, niin sitten tuo loppupätkä taas niin kuin rullasikin jotenkin ihan tosi hyvin. Että on kyllä tämmöinen pitkän matkan pyöräily on vähän niin kuin mielenkin juttuja välillä. Et silloin kun on hyvä fiilis, niin matka taittuu ja kaikki on kivaa. Ja sitten kun alkaa johonkin vähän painamaan ja koskemaan ja tuntuu raskalta, niin sitten se on äkkiä niin kuin tuntuu tosi vaikealta, vaikkei se loppupeleissä sitä ole taas vähän ajan päästä. Se täytyy vaan jotenkin saada niin kuin suljettua sieltä päästä. Mä nyt on aika paljon näitä pitkiä matkoja tehnyt jo ja huomasin, tuossa oli aika hauska se Kärkölän kirkkohan se oli jo. Niin 4 vuotta sitten, vai oliko 4 vuotta sitten. No joo, niin mä sen kävelin ja mulla teki paha jo käveleminen. Ja nyt tulin tuolla Juhdalla puoleen väliin ja totesin, että jätetään tähän, vaikka ei tunnu edes pahaltakaan, että meillä on vielä pitkä matka kävelyttämään. Että kyllä tässä niin Kampe on aika hyvin kiertänyt, kun sen jakso mennä tuolla Sinkulalla ylöskin niinkin pitkälle suhtot helposti. Että. Ja se on ilo huomata tuosta omasta reissukaverista, että vaikka siinä on kamaa päällä, niin kun hiljakseen sitkuttaa sen kanssa, niin myös Kärkölän mäki nousi. Kyllä. Se on aika tiukka. Se on tiukka. Joo. Sen saa jokainen käydä kokeilemassa. Siinä on sopivasti hautuumaan vieressä, että kirkko niin voi käydä pyytää vähän yläkerran herrata jeesiä sitten siinä sivussa, tuossa mennään. Haluaa levätä välillä. Niin. Ja ketkä lähtee B200 ajamaan, tässä kuussa se taitaa olla B200, niin joo. Brevetti, niin. Niin se tulee vastaan. Joo. Että lykkä til vaan. Joo, tervetuloa Lopen ja Karkkilan huudeille. Mäkiä riittää. Joo, se on semmoista vuoristorataa. Että. Joo. Se Vähäveden tie ja sitten se Kärkölän mutka, niin siinä on ihan hetkensä. On. Ja se on kumminkin, onko se about puolesvälissä? Joo, vasta. Niin kuin sitä taivalta. Joo, että käydään keppana kellarissa kääntymässä, sitten lähdetään siitä vetää niin kuin räyskälään ja ei se lopu se mäki siellä, kyllä siellä niitä tulee, että se on yksi rankimpia varmaan kokemuksia. Ei ollut edes Kaldaivi 134 semmoinen. Se kertoo aika paljon siitä, tai sitten mulla on vaan päässä vikaa niin paljon, mutta jompikumpi. Siinä tulee niin paljon semmoista rankkaa, niin kuin jyrkkää nousua, että ne
ne vie mehut miehestä. Joo, kun ne on semmosia niinku yhtäkkisiä. Joo, repäsyjä. Niin, ja kun ne on lähes pystysuoria sitten, Joo, kun se vauhti loppuu kuin seinää siinä. No tää meni nyt ihan turhan jaaritteluksi. Kuulkaas, Niin meni. me lähdetään lämmittää sauna. Lähdetään lämmittää sauna, että päästään uimaan ja ehkä. Ja Iltapalan tekoa ja leirien pystytystä ja semmoista nyt tässä vielä, kun on valosaa, mutta heitetään toi sauna ensin tuosta päälle, niin sen jälkeen aletaan pystyttää leirit, niin päästään sen jälkeen mahdollisimmin hossoomaan, saunomaan. kyllä. Varmaan heitän muutaman sanasen vielä ennen kuin yöpuulle pääni painan, mutta niin jatketaan vielä tänään jutun juuresta. Kyllä. Moro, moi. Moro. Oho, saatiinpas vähän illanratoksi vielä tulet tehty. Joo, vaikka se on vähän kaukana, mutta kyllä se silti notski on. On. Jotenkin kuuluu vähän tämmöiseen retkimeininkiin, että saa vähän savuhajua sieraimiin. Joo, ei siitä tuu muuten mitään. Tulihan ne talviturkit heitettyä Oli. parikin kertaa. Joo. Ensimmäisellä kerralla ei uskonut, kuinka kylmä se on, niin piti mennä toisen kerran toteamaan, että joo. Märkää ja kylmää oli. Joo. Toi pirun mainio, toi tynnyrisauna kyllä. Että se ei ole ensimmäistä kertaa, kun mä oon tuossa löylyjä heittelemässä. Tiesin mitä varasin, kun meille ton saunan tuossa nappasin. Metsänummelan tilalla siis ollaan. Tässä rannassa on tää tuliterälaavu. Tätä mä en ollut aikaisemmin edes nähnyt, mutta hienot löyhty. On. Oli kyllä mukava istahtaa pääsee. Kyllä tämän päivän jäljestä. Maistuu. Joo. Joo, tässä vähän suolapähkinää ja taatelipatukkaa ja hampaanpesu, niin siinäpä se melkein rupeaa olemaankin. Kyllä mä menisin tässä safka. Niin no sekin on. Kyllä mä teen ihan ruuan, että nyt on aika pienillä energioilla menty, niin saa vähän tankattua nälkä. Ja toki sitten energiaa myös niin kuin huomista varten. Että katsotaan sitten, mitä huomenna poljetaan. Mutta joo, näihin kuvia, näihin tunnelmiin me taputellaan tää päivä purkkiin. Kyllä joo. On aika semmoinen tyhjä. Aika raukea. On raukea ja tyhjä olo, niin Joo. ei tässä oikein sanoja enää löydy mihinkään, vaikka mä kyllä se sanavalmis mies oon, mutta nyt on jotenkin semmoinen. Eipähän niitä enempää tarvikaan, että Ei. me jäädään tuijottelemaan tulee ja vähän evästämään tässä ja sitten painutaan nukuskelemaan. Kyllä. Pitäähän se tähän väliin vielä sanoa, että vähän kyllä jännittää. Siis on 10 vuotta, kun mä oon viimeksi nukkunut teltassa. Se oli silloin Hankon Nuorgam-reissulla, niin Näätämössä vielä nukuin viimeisen yön silloin, kun oli retki pulkassa ja bussia odottelin seuraavaksi aamuksi tulevaksi siihen, niin piti yksi yö nukkua vielä teltassa siinä. Niin siitä on 10 vuotta. Ja nyt taas sitten. Mutta aika makeeseen paikkaan mä tuon teltan sain ja kun sitä on muutaman kerran pystytellyt, niin se alkaa niin kuin luonnistumaankin ihan hyvin. Niin vähän jännityksellä vaan odotan, että minkälaiset unet se tarjoaa. Joo, Sen mä tiedän, että kylmä ei tule. ei tule. Ja mulla on yksi jo tämä tässä. Tämmönen kevyt 10-4. Niin, yksi jo tässä. No. Jes. Joten hei, hyvää yötä. Nähdään huomenna. Huomiseen. Se on moro. Tosi elävä Aki ja Turo. En tiedä kumpi on kumpi. Kipis. Kipis. Ja kiitoksia retkestä tähän asti. Kyllä. Nättiin aamuun saatiin herätä täältä Metsänummelan tilahuudelta. Kyllä. Ei itse ollut yöllä satanut räntää niin kuin se vähän huijasi. Ei niinku minkäännäköistä. Pekka Puuta ei taas osannut ennustaa meiltä. Ei, kyllähän tää on ihan karseeta, kun ei edes saada vettä. Niin, ei tullut lunta. Yöllä oli satanut jotain, mulla on ihan niin kuin isoja vesihelmiä täynnä toi teltan ulkopinta, että kyllä sitä jonkin verran ropsahtanut on jossain kohti. Mutta en kyllä ole havahtunut niin kuin korvatulpat, ne on kyllä nykyään niin kuin retkeilijän perusvaruste, että ei hankaa tyynykorvaa eikä makupussi siinä koko ajan suhisee ja sitten peittää noi tommoset pienet sateenropinatkin alla. Ei mulla ole mitään, mennään vaan No, nukumaan. sä oot tommonen sissi.
Niin, mä vaan nukun. Joo. Harmi, että kun tässä kävi vielä illalla hakee vähän lisää varustetta tuohon telttaan tuosta fillarin niskasta, niin hitto kun ei ollut kameraa mukana. Kyllä sä semmonen nyytti olit tuolla, kun sä olit kääriytyneenä noihin sun kaikkiin vermeisiin. Että. Mutta se jääköön teidän mielikuvituksen varaan. Joo, tavaton yökkö. Joo. Mutta pikku vinkkinä vaan kaikille, että tuommoinen tarppi toimii erittäin hyvänä lämpöeristänä, kun sinne vaan sisälle vetäytyy. No niin, nyt se vähän selvisi sitten, että miltä se saattoi näyttää. Niin, joo. Ei ole ensimmäinen kerta, kun näin teen. Joo. Nätti aamu. Ensimmäistä kertaa tuli telkkien soidinmenotkin tuossa todistettu. Tässä aamupalaa tehdessä ollaan tuohon järvelle tuijoteltu useampaan otteeseen. Tuossa on tapahtunut. Joo, hauska se on kuunnella niiden touhu. Mutta kyllä on oikeastaan ainoat kevään merkit. Täällä on vaan tää niinku lintujen laulu, mutta sehän onkin aivan mahtavaa. Ja toki sitten nämä muut soidinmenot ja kaikki. Mutta muuten tämä luonto on kyllä on niin unessa vielä. Ei ole mikään ei ole herännyt. Joo. Tämä on vähän semmoinen niinku syksyn ja kevään sekoitus. Joo. Mutta joo, pitkän kaavan mukaan ollaan tässä aamupalaa väännetty. On syöty puurot ja jälkkäriletut ja onkohan 3. kupillinen kahvia menossa. Ja pikkuhiljaa alkanut laukkuihin laittaa tuossa romua. Mutta se olisi päivän epistola, että kamat kasaan ja tien päälle. Joo. Mitä se oli 50 tänään? Joo, vähän muutettiin tuossa suunnitelmaa, kun eilinen venähti sitten kumminkin. Oli se kumminkin eilinen aika Islanti-simulaattori, koska eilen sillä 100 kilsa matkalla niin tuli se 1000 nousumetriä kumminkin. Niin. Ettei se sillä mielessäkään mikään ihan helpoin pätkä ollut kammettavaksi, mutta sitähän tässä lähdettiin hakemaan. Vähän niin kuin haastetta ja painetta tonne jalkaan. Niin lyhennetään vähän tänään, että Jarnokin ehtii sitten kotiinsa vielä pörhältää tuosta Karkkilasta. Joo, täytyykö hakea jälkikasvua ja mennä samalla katsoa tyttären poikaa. Joo. Mutta täytyy kyllä sanoa, että eilisestä ei ole ihmeellisesti jalat edes kipeät. Ei ole, ei. Et mä kävelytin kyllä pyörää kolme mäkeä, mä taisin kävelyä, tuon 4 ja loput mä ajoin ylös. Joo. Ja mä tein semmoisen muutoksen, että mä tulin fläteillä koko lähestulkoon 80 kilsaa, niin nyt ei ole nivuset eikä polvet kipeä. Eli se johtuu mulla lähtävästi vain siitä, että lukot ei vaan mulle toimi. Että. Joo. Se on tosi pienestä sekin kiinni, että jos se nivusten ja polvi kipeytyy, niin se pitäisi, en tiedä, mutta siis se, että missä asennossa se kloksi on siellä kengän pohjas kiinni. Että jos se on snadistikin väärässä asennossa, niin sitten sä hinkkaat vasten sitä luonnollista omaa asentoa. Joo. Ja silloin ne kipeytyy, että se pitäisi olla pysyä siinä luonnollisessa asennossa. Ja ihmisillähän jalkaterä sitten roikkuu toisilla enemmän vinoa ja toisilla suoraan ja toisilla voi mennä vähän sisäänpäin. Mutta se on. Ja vaikka siihen on yrittänyt kuinka keskittyä, että se nivuset ei leviäisi, niin on huomannut, se ainakin orpeella se tuli väkisinkin tuo nivunen kipeäksi. Mutta tuon fätin kanssa ei ole mitään ongelmaa, eli johtopäätös on se, että isolle miehelle iso pyörä. Mut hieno reissu. Joo. Tämmöisiä aamujorinoihin vähän sinkoilee aatokset. Joo, väkisinkin. Sehän on, siihen te olette tottunut. Ei näin ihan mene käsikirjoituksen mukaan, koska käsikirjoitusta ei ole. Ei, se ei ole minunkaan videolla. Ne on välillä mennään kuuhun ja välillä tullaan maahan. Jotta. Hyvää huomenta sinnekin. Ja palataan tien päältä ja vedetään sitten viimeistään loppurapsa tuolla Karkkilahuudeilla jossain, kun keitetään viimeiset kaffet. Joo, näin me teemme. Hyvää päivää meille ja nautinnollista elokuvan jatkoa teille. Hyvä. Se on moro. On moro. No niin, siitä se lähtee sitten. Tähän retken vikapäivä käytiin. Joo. Hyvällä tunkkauksella. Tämän jalat on lämpimäksi, niin levähyksiä. No, en mä tiedä voiko tätä niin ihan tunkkaukseksi sanoa. Kyllä mä oon semmosista paikoista niin pyöräni ylös työntänyt, että
aika mitätön niihin verrattuna. Oo. Sähköpyörää muun muassa kannettu olalla, kun meitä suolta. Siinä alkaa olla jo gravel-soturimeininki. Joo. Eilen missattiin se Tevännön pikatie, niin tänään nähdään se. Pika taivaan. No. On kyllä raskasta, mutta hienoa. Taas tuommoista loivaa tahmeet nousuu pitkälti. Ei. Mennään vähän syvemmälle. Oi, kyllä meidän metsien miesten kelpaa. Kyllä. Eihän tämä parempaa mestaa retken päättämiseen olekaan kuin tehdä sapuska tämmöisessä mettässä. Oma pikku puskaparkki. Joo. Lyhennettiin päivää ihan reippaanlaisesti, että me ollaan 20 kilometriä poljettu tähän päivään. Varmaan niin kuin monestakin eri syystä, mutta yksi on se, että me päästiin vasta 11:30 aikaa lähtemään siitä Metsänummelan tilalta. Vähän venähti se aamu siinä tössötellessä ja opetellessa ja etsiessä kamoja. Ja joo, vähän kaikenlaista. Pientä semmoista säätöä. Eli vaikka mäkin olen tässä
joku sen retken tehnyt, mutta nyt sitten niin kun on tuommoinen ihan uudenlainen setup, niin tämä on todellakin monessa mielessä ollut mulle semmoinen niin kuin opettavainen retki. Et tavarat löytää omat paikkansa ja oppii käyttämään kaikkea uusia juttuja, niin vaatii vähän opettelua ja semmoista niin kuin mielenkäänteitä. Ja mikä sen parempi tapa on opetella, kun lähtee koeretkelle. Niin. Sama se on mullakin. Pussukossa on ruuat erikseen ja keittiö on vähän missä sattuu. Joo. Mutta ei se mitään. Eihän näitä opikko tekemällä. Ei. Koskaan ei ole valmis. Mutta tosi rauhallisia nättiä hiekka-autoteitä pitkin ollaan paineltu tänne. Yksi auto nähtiin äsken, ajo vastaan. Et muuten ollaan kyllä saatu tosi rauhassa tulla naatiskelle ja ihmetelle. Ja käytiinhän me yksi autiotalokin vilkaisemassa sitten. Joo. Saatiin siellä semmoinen varmaan 1 tunti tuhlattua hyvin, kun ihmeteltiin isoa navettaa ja isoa vajaa. Kyllä. Ihmeteltiin ja katseltiin. Niin, oli ihan mukava semmoinen pikkuinen jalottelu sitten tuohon aamupäivään. Joo, se kummasti katkaisee. Ja sitten kun ne on tämmöisiä vanhoja ikivanhoja hiekkateitä, niin täältä aina löytyy kaikkea kivaa. Kyllä, kun pitää silmänsä auki. Joo. Ja kun tietää vähän mitä etsii sieltä, niin ne puut jo pelkästään paljastaa paljon, mitä on missäkin ollut. On. Mutta hieno retki. Olisi todella paljon puhuttavaa niin kuin nyt tuosta uudesta pyörästä ja varusteista, mutta mä teen niistä erikseen juttua. Sitten käyn koko tuon varustesetin läpi, mitä mä sinne Islantiin otan mukaan. Paljon opittavaa noista kamoista. Ja mulla kiehuu vesi ihan just. Pitää laittaa vähän pienemmälle. Niin se kiehuu mullakin. No tuletkin loppuu. Pussiruuat tultiin tekemään vielä siis tähän ja kaffet juodaan rauhassa. Mutta siis mitä tähän loppusanoiksi heitellään? Eli ei tarvii aina lähteä merta edemmäksi kalaa. Eli ne seikkailut edelleenkin voi alkaa ihan kotipihalta. Kyllä. Tämä on ollut ihan niin kuin uskomaton yhden yön retki, mitä tästä tulee, noin 130 kilometriä yhteensä. Niin ihan niin kuin älytöntä niin kuin hermolepoa. Kun ei tarvitse kuin ihmetellä niin kuin sitä renkaan rohinaa ja katsella vieressä olevaa maisemaa, niin sielu ja ruumis lepää. Ei ruumiskaan niin paljon, mutta sielu nyt lepää aina. Joo, eikä se ainakin itselle nämä hiekkatiet ynnä muuta, niin kyllä tämä on, on taksisuhari, ne on semmoista hermonlepoa. Ja se on toi täällä nyt ei niin paljon ikimetsää ole, mutta kyllä nämä välillä aikamoista. Hienoja, tosi hienoja metsiä. On todella paljon. Että ollaan nähty rumiakin hakkuaukeita. On sitäkin paljon. Mutta siinä väliin aina sattuu niitä mahtavia paikkoja. Että ei niinku osaa oikein niinku sanoa tämän päivän eikä eilisenkään jälkeen. Kyllä niinku on aika hiljasta miestä, että mikä tämä Suomen kauneus on. Kyllä. Ja se eri toten, niin kuin siinä Metsänumelan tilalla siinä rannassa oltiin, siinä pienen järven rannassa, niin kirkasvetinen se järvi, että sitten pystyi niin ottamaan suoraan juomapulloon vedet ja ääntä kohde. Että nytkin mä oon koko päivän juonut järvivettä ja nyt mä keitän tuossa vielä ruuaa siitä. Ja ei siis, tämähän on jo aivan huikeeta tässä Suomen maassa, kun sä pystyt ottaa veden suoraan järvestä tarvittaessa, niin et kesälläkin, kun tommoseen paikkaan tulee, niin ei sulla tarvii olla edes niinku vettä pullossa, kun sä pääset vesistön ääreen. Ei tarvii veden putsariakaan olla tommosessa paikassa. Mutta aika harvakseltahan tommosia niin kuin noin kirkasvetisiä järviä on, puhtaita järviä, että mistä niin kuin tohtii suoraan lähteä juomaan. Joo, mutta veden putsari vaan matkaa, niin kyllä kesälläkin pärjää vähän kattoo mihin lampariin se pistää pullossa. Pärjää. Ei siinä ole sen ihmeellisempää. Ja kiitos Jarno, oli erittäin hieno retki. Ollaan toki monta kertaa nähty ja monta kertaa yhteisiä pyöräretkiä, mutta oli nyt ensimmäinen tämmöinen bikepack-tyyppinen ratkaisu. Niin oli tosi hienoa viettää sun kanssa tää pari päivää tässä. Joo, eikä meillä jättää viimeiseksi reissu. Ei varmaankaan. Kyllähän meillä oli uskomaton reissu ja Kalduvin reissu Volkkarin kanssa, että se on kun 2 turjaketta pääsee seikkailun makuun, niin hyvä tästä tulee. Kyllä. Ja ainahan mä oon niin jotenkin puhunut, että mukava mennä niin yksin retkelle ja yksin. Niilläkin on oma niin paikkansa. Tykkään edelleen mennä yksin, mutta niin tähän väliin niin oli äärimmäisen kiva olla sun kanssa täällä. Kyllä. Kiitos. Kiitos sulle kanssa.
saatiin sovittua nämä aikataulut ja kaikki. Joo. Mutta ei kai siinä. Toivottavasti nautitte Rainan tyngästä ja renkaiden rohinasta. Ja heitän toki nämä kepsijäljet tonne videon kuvaukseen, että jos kiinnostaa näille huudeille tulla polkemaan, niin tätä meidän reittiä. Ja mä laitan siihen vielä sen 100 kilometriä sieltä Metsänummelan tilalta takaisin Karkkilaan, mikä oli se alkuperäinen suunnitelma. Että se olisi sitten mennyt tuolta niin kuin Loppijärven sivusta ja siitä eteenpäin vähän kierrellen ja kaarellen sen 100 kilometriä Karkkilaan päin, mutta tänään vähän oikastiin. Joo. Niin sieltä ne ja aivan loistavaa kevättä sinne, kerätä ketjuja ja turvallisia taipaleita. Nähdään taas seuraavalla videolla. Ei muuta kuin nähdään. Se on moro. Se on moro. Eli tämä oli se ähvä. Aamulla tuli vähän velliä tästä. Ai niin, se oli ähävä. Niin. Ja sormelet tietenkin sitten saman tien.